No niin, ja terveisiä täältä Jurvankyliltä ja täältä mun yksityiseltä jumppasalilta. Kummasti siinä on vain katolta tulleet lumet siirtynyt. Ja nyt ne piti kolapelillä siirtää tuonne muualle. Tuolla näette, pitkältä sivulta on tullut kans melkoisesti, mutta siellä on vielä vähän. Vähän on täälläkin vielä, mutta ei kovin paljon. Tää nyt ei ole mahdottoman raskasta. No mulla on radio täällä pihalla, kun loppu virta kuulokkeista. Niin mä oon tänne kolalla rahdannut nämä lumet tuosta. Tipikin oli 20 minuuttia mukana ja uuvutti itsensä aivan totaalisesti. Että ei se mahdottoman raskasta vielä ole tuo lumi, mutta vettyy koko ajan. Mitä kauemmin se tuossa on, niin sitä mahdottomampaa se on niin kuin siirtää. Ja tuoltakin pitää vielä käydä vähän lapioimassa tuolta kasvihuoneen sivulta, että se pääsee tuo lumi pois sieltä katolta. Että kyllä tässä puuhaa piisaa. All right, mutta tässä samalla kuuntelen jääkiekkoa ja sprinttihiihtoa ja mitä sieltä nyt tulookaan. All right, näihin näkymiin ja näihin tunnelmiin.